Rodan tuli muutaman sarjakierroksen jälkeen kouvolalaisten riveihin. Ja sitten on Kolkola vastaiskupaikka. Rinkinen tulee Lammassaari mukana ja huippumaali tekijä Lammassaari kilauttaa ylärimaan. Ja Rinkisen hyvästä katkosta oman siniviivan alla tämä lähti sitten Peltonen nappaa Nikulta kiekon, mutta Tarkki kestää tämänkin. Joka nousi JYP Akatemian kautta viime vuonna liigarinkiin. Nyt on KK mahdollisuus. 2-1. Watkins odottaa ja toista kertaa kiekko on tolpassa. Tomi Peltonen laukoo. Toinen huippupaikka jo Peltosella. Viime kaudella 10+15 tehopisteet tehtailut kanadalainen. Nättinen. 10 sekuntia enää KK:lla kestettävää. Nättinen hiipii ja laukoo maalin! 1-0! Pelin puoli välissä Joonas Nättiselle kauden toinen maali ja neljäs tehopiste. Ja KK Koiviston hyökkäyspäädyssä otettu rangaistus kostautuu. Tuppurainen. Vaikea on kulmasta päästä keskustaan. Nyt Tuppurainen sitä yrittää. Ja Tavin paikka ja siinä on Tavin kauden toinen osuma. Nyt on ollut tämä pelillisesti ylivoimainen toisessa erässä, mutta tekee nyt vasta toisen maalin. Ja maalintekijänä on ensimmäistä kauttaan JYPissä pelaava Janne Tavi. Taitaa tulla nyt sentterin tontille. Siellä on myöskin Aki Kangasmäki sekä Tuomas Huhtanen jäällä. Onpas ikävän näköinen tilanne siellä. Jalka jää vähän outoon asentoon. Joonas Nättinen kokee nyt kipua. Raju erän aloitus. 0-1 oli lukemat kahden erän jälkeen ja Tappara paukuttaa kaksi maalia 24 sekunnin sisään. Kristian Kuusela, Arttu Ilomäki, Tapparan maalin teki. Perhepeli Tapparaa vastaan. Kisman paikka ja suhde Turrikaanista. Lapsille vain 22.50, aikuisille 27.50. Hupsista Koivistoon. Ja sitten JYPille kiekko ja aivan avoin tilaisuus. Tuomas Peljas osuma ja namupassin hän saa Miika Lahdelta ja tämän maalin myötä ottelu on taputeltu. KK:lta todella paha virhe. Syöttö keskisektorin oman maalin eteen on epätarkka ja JYP pääsee kiittämään. Ei oikein saa vauhtia töppösiin. Päätyi kiekko lopulta Niku. Ja sitten Huhtanen jyrää Tarkin päälle ja en nyt tiedä, menettikö sinä tasapainossa Nolan Jonkman. Kokenut AHL-tappelija lähtee haastamaan Tuomas Huhtasta, mutta linjatuomarit pääsevät väliin. Jyväskylässä yleisö tästä syttyy. Nolan Jonkman AHL:ssä jäähyminuutteja urallaan 1174 minuuttia. Ja niistä kahdessa kolmen tappion jälkeen JYP palaa voittokantaan ja tekee sen tyylikäällä tavalla.